No niin, hyvää päivää. Täällä on MRS ja tänään tehdään video, tai siis semmonen vähän erilainen. Tänään mä opetan teidät lataamaan modit tähän GTA-vehen. Eli mette nettiin. Mä laitan niinku tänne linkin tänne ihme videon alas. Eli tämmösen hienon linkin. Eli mette tänne. Ja sitten vaan niinku odotatte, että tää niinku lattaa. Ja noin, ja sitten avaatte ton ja suljette ton toisen, ja jos teillä on meka, niin otatte tämän, jos teillä ei ole meka, niin otatte vaan tän. Joo, mutta joo, mulla on siis tää ihme tällä hetkellä ladattuna, eli mä en tarvi tätä modeja tai tähän niinku nyt ladata näitä, noin. Niin teillä saattaa mennä joku aikaa, kun te lataatte ton. Joo, noin. Mä poistun tästä. Ja sitten, kun ootte ladannut, niin avaatte tämän sovelluksen. Ja laittakaa sinne paikkaan, missä teillä on tikku. Muistitikku. Tai se niinku nimi. Se teidän muistitikun. Joo, noin. Sitten kun se on ladannut, teillä pitäisi olla siellä... ootakas hetki. Tämmönen hieno kohta tulla tähän. Oho. Joo, mutta teille pitäisi tulla kohta tähän semmonen hieno. Tuleeks se? Oota. Toimi nyt tikku. Mulla ei toimi kyllä tossa ollenkaan melkein toi tikku, mutta nyt se rupesi toimimaan. Joo, mulla tuli tämmönen hieno oma tikku. Niin teillä pitäisi lukea PS3, sitten export, backup. Ja tää on se, mikä se modi on GTA-vehen. Ja niin. Eli sitten kun teillä on tää, otatte tiku irti ja näin. Mutta teillä pitää muistitikku olla tietysti tämä FAT32 muistitikku. Jos teillä ei ole sitä, niin se muistaakseni ei toiminut. Mutta joo. Sitten te vaan otatte tän irti varovasti tän poista. Näin. Noin. Oh, se ei ottanut näköjään. Oho. Tää. Se oli täysin väärä. Hups. Toi. Noin, nyt mä oon ottanut. Ja sitten mä voin turvallisesti vaan ottaa pois. Mutta joo, nähdään tuolla PS3 parissa. Moro. No niin, nyt jatkuu tämä. Niin, eli te laitatte tämmösen... tämmösen tikkun, tai mikä tää onkaan. Näkyykö tää hyvin? Niin tämmösen tikun, tai mikä teillä onkaan se. Joo. Laititte sen tänne ihme, tänne pleikkariin, tai sinne ihme perkeleen, mikä se on. Tänne USB-portteihin. Ja mulla se ainakin välkkyy tolleen hienosti. Ja sitten te menette tänne asetuksia. Järjestelmäasetukset. Ja olikohan se, joo, tää varmuus, mikä tää on? Varmuuskopio työkaluihin. Ja sitten laittakaa palauta ennalleen. Kyllä. Ja sitten tulee tää ihmeen valitse tallennuslaite, joka sisältää varmuuskopioidut tiedot. Ottakaa se, mikä teillä on USB-tikku. Sitten teillä tulee tässä, että valitkaa se ihme juttu, mutta mä en tee nyt tällä kertaa sitä, koska mä en tarvii tätä ihme modeja. Eli otatte tämän ihme, mikä teillä onkaan, koska mulla on tää ylempi tämmönen hieno GTA-ihme-modit, mutta joo. Niin, kuitenkin valitkaa tästä ja painakaa X. Ja sitten toiseksi, se saattaa, jos teillä on esiin Super Slim PS3, niin se saattaa lagaa aika paljon. Mutta joo, moro. Kiitos kun katsoit tämän videon. Heippa!